Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Meillä on täällä haastattelussa aamulla 2018 tilinpäätöksen julkaisseen Suomen hoivatilojen toimitusjohtaja Jussi Karjula. Jussi, tuo vuosi 2018 on lukujen valossa erittäin vahva yhtiöllä, mutta miten tuo vuosi meni kokonaisuudelta ja omiin odotuksiin nähden? Joo, tuossa tulosinfossakin kerroin sen, että kyllähän se oli hyvin pitkälle meidän odotusten ja tavoitteiden mukainen vuosi. Ei millään sektorilla pettymyksiä, eli siinä mielessä olen tyytyväinen. Joitakin semmoisia positiivisia niin kuin yllätysmomentteja siihen liittyy, että toi uudet tuoteryhmät, joiden kanssa lähdettiin työskentelemään, niin kouluavaus, tilaelementtiavaus, näin edelleen, niin siellä päästiin ehkä vähän nopeamminkin konkretiaa, mitä oli ajateltu, että siinä mielessä niin kuin oikein hyvä positiivinen fiilis vuodesta 2018. No, hoivatilat lanseerasi viime vuonna tilaelementtipäiväkodin ja tänä vuonna nyt tilaelementtikoulun. Niin minkälaista potentiaalia nämä uudet tuoteryhmät tarjoaa hoivatiloille? Joo, voi sanoa näin, että kyllä sillä on merkittävät mahdollisuudet. Me itse ajatellaan sillä tavalla, että ne täydentää tätä meidän niin kuin pysyvää päiväkotirakentamista, pysyvää koulurakentamista, koska siellä on hyvin nopeita tilatarpeita ja sitten on näitä väliaikaistilatarpeita. Mutta hoivatilat ei ole tässä vaiheessa ainakaan menossa tämmöisiin 2-3 vuoden pikavuokrauksiin, vaan nytkin nämä tilaelementtiratkaisut, mitä meillä on pari sopimusta julkistettu, niin siellä puhutaan 10 ja 15 vuoden sopimuksista. Eli ne voi olla vähän lyhempiä sopimuksia, koska tilat on helposti siirrettävissä, muunneltavissa perussopimukset, mitä meidän pysyvissä tiloissa, mutta kuitenkaan näihin muutaman vuoden pätkäsopimuksiin, siihen markkinaan me ei toistaiseksi olla menossa. Eli mennään maltillisesti sinne ja ennen kaikkea hyödynnetään tilaelementtejä silloin, kun on nopea toimitusaika tarve 4-5 kuukautta, niin se iskee siihen mahdollisuuteen. Mutta siellähän on iso markkina, jossa on muutamia vahvoja toimijoita ja me on nähty, että siellä on tarvetta kilpailulle ja ollaan siksi siihen lähdetty matkaan. No, hoivatilalla on selkeä numeroinen ohjeistus tällä tilikaudella, mutta voisitko vähän kertoa, että mitä muita prioriteetteja teillä on tälle vuodelle? Joo, kyllä mä itse ajattelen sillä tavalla, että me on tehty uusia lanseerauksia useita viime vuonna, esimerkiksi Ruotsin avaus. Niin kyllä mä odotan, että tämä vuosi on Ruotsin osalta sitten jo semmoinen, että voidaan kertoa, että siellä on saadaan liiketoiminta aidosti käyntiin. Siellä on tehty hyvää pohjatyötä, maajohtaja Maria on päässyt hyvin vauhtiin, mutta odotan kyllä tälle vuodelle selkeitä hankeilmoituksia ja sitä, että projekteja, joita lähdetään toteuttamaan Ruotsin osalta. Ja Suomen osalta kyllä tämä julkisen sektorin suora vuokralaisuus, eli kunnat, kaupungit suoraan vuokralaisina, niin se maailma tulee tänä vuonna. Me on jo 2 uutista kerrottu, Mikkelin koulu, Vaasan päiväkoti tälle vuodelle, niin mä uskon, että tämän tyyppisiä kohtuu isoja sopimuksia meidän mittakaavassa, niin me tullaan uutisoimaan toivon mukaan tänä vuonna useampia. Eli selkeästi tämä kuntien kaupunkien asiakkuussuhteet, suorat asiakkuudet, niin ne tulee kasvamaan. No, viime aikoina julkisessa keskustelussa on paljon tämä hoivakotien tilanne, ollut jopa tämmöinen hoivakohu, niin miten näet hoivakotien tilanteen Suomessa ja miten tämä tilanne tulee vaikuttamaan Suomen hoivatiloihin? No, sitä on viime viikkoina, viime päivinä totta kai joutunut pohtimaan ja arvioimaan, mutta sanon kyllä, että en kyllä tunnista tällä niin kuin keskustelulla, että sillä suoraa vaikutusta hoivatilojen liiketoimintaa olisi. Että meillä on tämä vuosi hyvin selkeä, oikeastaan tämä vuosi pitkälle tiedetään ne hankkeet, kaupat, ne on jo rakenteilla, mitä 19 vuonna tehdään ja nyt sitten valmistellaan vuosia 2021 ja ei minulle myöskään niin kuin yksityisiltä operaattoreilta ole semmoista signaalia tullut, että tässä pitäisi ruveta himmailemaan, vaan isot ajurit on niin vahvat. Me tarvitaan kouluja, päiväkoteja, hoivakoteja, että kyllä näille moderneille uusille tiloille on tarvetta. Siellä on ikääntynyttä kiinteistökantaa, jota pitää uudistaa, niin tavallaan tämä kohu, jos näin voi puhua, niin ei se vaikuta tilatarpeisiin. Niitä tarvitaan ja me niitä tehdään mielellään kunnille, järjestöille, yksityisille toimijoille ja ollaan sitä kautta uudistamassa yhteiskuntaa. Kiitos sinulle haastattelusta. Joo, kiitos.